noin vuosi sitten tossa noin tein Mikulin kanssa videon, jossa mä sanoin, että juhannuksena mä nukun tässä riippupenossa. Mä otan saa se video, missä mä nukun tuolla. No, se ei tapahtunut viime vuonna, mutta anta se tänä vuonna mahdollisuus. Elikkä nukutaan riippukeinossa yö. Elikkä siis, mä laitoin Instagramin kyselyn, että kummas mieluummin mä teen videon yö autossa vai yö riippukeinossa. Ja riippukeino voitti 10 äänellä. Jos et seuraa mun Instagramissa, mä heti seuraan. Tää ei varmaan kaikille ole niin paha asia kuin mulle, että nukkuu riippukeinossa. Ja mä että varmaan onkin, että tää ei eikä ole mikään niinku haaste. Mutta mä en ota tätä niinku haasteena, mä vaan nyt niinku teen tän, kun nyt teitä tuli kysytty, että haluatteko te tällaisen ja te halusitte. Niin mä nyt teen tän, ainoa mikä mua tässä ehkä haittaa, niin on hyttyset ja sitten luonnon äänet, ne voi häiritä mun nukkumista. Ja sitten se, että se riippukeino liikkuu, joka ei todellakaan hyvä, koska mä en tykkää liikkua, kun mä nukun. Joo, ehkä tää ei oo mitenkään paha, mutta on kiva tehdä tämmönen video. Mä en yhtään tiedä, millainen video tästä loppujen lopuksi tulee. Ja mitä ensimmäinen hyttynen hyökkäsi jo. Mä en yhtään tiedä, millainen video tästä tulee, mutta katsotaan. Ja saaks mä tästä mitenkään katsottavaa, en varmaan. Mutta kiva kokeilla tehdä erilaisempia videoita kuin normaalia pelivideoita. Joo, nyt mennään esittelemään mun tämän päivän yöpymispaikka. Viihdykkeenä mulla toimii Josen ostamat pikkupehmot, Josen ostama harja, mun Rubikin kuutio, jonka mä osaan BTV ratkaista. Kiitos Aksilulmas, PVP, käykää tilaamassa. Tämmönen pieni shotti. Ei sponsoroitu juoma. Kuulokkeet. Hyttyseesto alias Lakana. GoPro, jolla mä laitan timelapseen, kun mä nukun. Tämä patja, jonka mun pitäisi laittaa tähän hänen päälle. Tänne sisälle. Että se kylmä ei pääsisi muhun kiinni, mutta mä en tiedä, saanko mä laittaa sitä. Ja sitten makupussi, jos tulee tarpeelliseksi. Uskon, että tulee kyllä sitten yön myöhemmillä vaiheilla. Ja sitten reppu, missä kaikki tavarat oli. Joo. Mä olin harrastanut siis partioita 6 vuotta, joten tämä näin sinänsä pitäisi olla niin paha, että mä niin nukun riippukeinossa. Mutta kun mä aina nukun teltas partiossa, että mulla ei ollut mahdollisuus nukkua riippukeinossa. No niin, tilanne päivitys. Ootas. Kello on 23.46. Ulko on edelleen valoisaa. Mä pidin just äsken Instagram-liveä. Mä pidän kohta YouTube-liveä kans. Eikä nyt on 10 minuuttia mennyt viime tilannekatsauksesta. Tuolla päästään nyt täysikuu. YouTube on muuttanut sen rajoituksen niin, että mä en voi striimata kännykällä, jos mulla ei ole 1000 tilaajaa. Joten hankitaanko 1000 tilaajaa? No niin, 1000 tilaajaa tässä vuodessa, niin mä julkaisen oman räppibiisin. Ei, mä julkaisen 2 omaa räppibiisiä, josta tänä vuonna tulee 2. Mä julkaisen 2 omaa räppibiisiä, jos mä saan 1000 tilaajaa tänä vuonna. Se on lupaus. Lupasin se tässä näin. Joten, niin, mä voin striimaa nyt YouTubeen, koska mulla ei 1000 tilaajaa. Ärsyttävää. Ja nyt mulla on tarkoitus vastata teidän laittamien kysymyksiin, mitä olet laittanut mulle Instagramissa. Niitä aika vähän, mutta sillä ei oikein mitään väliä, koska ei tänne pitäisi olla mikä pitkä osio. Kiitti 300 tilaajasta. Tosi siistii silleen. Ja aletaan vasta kysymykseen. Mikä on elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus on 42, niin kuin siinä yhdessä kirjassa kautta elokuvassa sanotaan. Miksi ihminen on yksinäinen? Ihminen on yleensä yksinäinen silloin, kun hänellä ei ole mitään seuraa, tai hän ajattelee, että hänellä ei ole mitään seuraa, vaikka oikeasti, jos sinulla on yksi hyvä ystävä, siinä et ole yksinäinen. Mutta jos sulla on monta huonoa ystävää, sä voit olla yksinäinen. Syötkö ruokaa, jos ei ole nälkä? Välillä mä niinku syön ruokaa, jos mulla ei nälkä, mä niinku tankkaan. Sitten ei tuu missään kohtaa Xbox vai pleikkari. Mulla ei kumpaakaan ole, mutta varmaan pleikkari. Joo, siinä on meidän kysymykset. No vielä yksi tämmönen tilannekatsaus. Mä yritän nyt nukkua.
Hyvitä. Taas kerran tilannekatsaus. Kello on 2.30. Mä heräsin. Mä oon nukkunut nyt ainakin vähän 2 tuntia. Ja niin. Mä aloin jatkaa nukkumista ja silleen. Alkavikkoon ja aurinko nousemaan tuolta pilvien takaa, mutta tai tuolta kuisten puiden takaa, mutta tuo nyt sanoi hiukan, mutta ennen sitä. Mitä? Kello on just kohta 4. Mä en oo saanut enää kuttua. Mä oon kattonut vaan YouTubea ja täällä alkaa aika kylmä. Mä ajattelin, että mä menen kohti sisään, mutta mä en halua luovuttaa tätä jotain. Mä en mene vielä. Mä yritän pysyttää täällä ainakin vielä hetken aikaa. Joo. Elikkä siis kello on nyt vähän yli 4. Oikeastaan joku vähän yli joku 5 minuuttia yli 4. Ja täällä ei voi enää saada unta, tai mä en siis voi, koska täällä on ihan kirkasta. Ja autot liikkuu tuolla moottoritiellä. Ja mä menen nyt sisälle. Toivotaan, että mä saan sisälle edes vähän se on lisää unta. Mutta tai tässä tämä video. Kiitti, jos katsoit. Jos katsoit tänne asti, niin kommentoi, että katsoit tänne asti. Ottakaa jotain kysymyksiä tuonne alas. Mä totta kai vastailen teille, jos teillä on jotain kysyttävää. Ja yritän saada tälle videolle 20 tykkäystä. Joo. Se olisi moikka. Moi.